No niin, tervetuloa uuden videon pariin. Tässä jaksossa keskitytään vain ja ainoastaan Kirpputorin juttuihin ja vähän aikatauluihin ja mitä ollaan tienattu ja mitä on luvassa. Pari viikkoa on mennyt siitä, kun Systeemimiehen ensimmäinen jakso kuvattiin ja takana näkyvä romuvuori tulee lähtemään viikon kahden aikana. Siellä on 2 pöytää, takana toinen ja tämä tosiaan alkaa tapahtua tosi nopeasti tässä seuraavina päivinä. Tänään katsotaan vähän mikä on tilanne nyt ja sitten viikon mittaan kuvaan tätä jaksoa, mutta tehdään pieni kierros mitä täällä on tapahtunut ja mitä on odotettavissa. Täällä on vähän tavaraa joka paikassa, täällä on meillä kuparia kerätty noita johtoja, mutta tähän tilaan mitä tulee niin keskipöytä ja sen alla olevat tavarat lähtee ensi viikon aikana ja sitten tämä toinen pöytä ja tämän tavarat lähtee sitä seuraavalla. Ja sittenhän meillä aika hyvin tämä tyhjeneekin tämä tila, eli ollaan myyty aika runsaasti ja kerralla ja paljon, että saadaan tyhjäksi tämä. Eli periaatteessa tästä näkymästä, missä nyt olen, niin tähän tulee väliseinä ja tästä sitten eteenpäin niin hyllyjä, apupöydät ja meidän iso pöytä, minkä ääressä sitten tehdään jatkossa tätä videoa. Ja sama vielä tästä näkymästä, eli tuolla seinällä on tuommoinen valokyltti tuolla puolella, niin siitä poikki ja siihen tulee tosiaan nämä valkoiset hyllyt, mitkä on täällä takana. Niin ne jakaa tämän tilan, eli NS-väliseinä näille kohdille. Ja se mitä ollaan tällä hetkellä tienattu Kirpputorin tavaroiden myynnillä liikkuu siellä noin 600–700 eurossa ja niillä ollaan tehty jo uusia investointeja, eli työpöytä iso, sellainen 2 metriä kertaa metrinen. No niin, siinä ne on aiheeseen tehdyt 3D-printitkin näkösälle, niin kuuluu vähän tähän pakettiin, niin olkoon nyt ensi alkuun siinä. No niin, ensimmäinen tunti on mennyt ja homma etenee. Täällä lämpötila on 29 astetta sisällä, ei juomista, pidetään pieni tauko. Kohta jatkuu. One eternity later. No niin, taas on pari yötä nukuttu ja homma on vähän täällä edistynyt, pöydät on tyhjät ja nyt päästään tekemään sitä lopullista sijoittelua noille pöydille ja sitten loppuun nähdään millainen tästä tulee. Siinä alkaa olemaan tämän videon osalta tämän työpisteen muutos kaikkineen. Tämän videon pitää lähteä nyt editointiin, että ehtii tiistaina ulos. Ja nyt tässä kohtaa niin katsotaan vähän millainen tämä tila on, niin saatte ehkä käsityksen siitä. Tilahan sitten paranee ja muuttuu tässä vielä kaiken aikaa. Eli täältä kauempaa katsottuna niin tämä ensimmäinen pöytä toimii vähän kamera-alustana tässä kohtaa. Eli tässä meillä oli viime kerralla laitettu tuo iso louhi ja nyt tehtiin tämmöinen yhden pöydän kokoinen 2 tietokoneen AI GPU-louhinta. Nämä on vähän semmoisia työjuhtia, mitkä tekee sitä mitä kannattaa tai jos ei kannata, niin ei tee mitään. Sitten täällä takana vähän hyllyt on vielä tyhjät, mutta idea kuitenkin, että kaikenlaista roipetta tuonne varmaan nyt kertyy sitten projektien aikana. Ja yksinkertaisuudessaan niin työpiste, pöytä kameran suuntaan. Ja tässäkin näkee, että tässä on yksi vanha läppäri, mikä oli vähän rikki, varsin tehokas vieläkin. Niin otettiin näyttö pois ja käytetään ulkoisella jämänäytöllä ja niin oli tämä näyttökin ylimääräinen ja sinne rakenneltiin 3D:llä tuommoinen pieni tuki, niin saatiin hyötykäyttöön nämä. Ja nakke nakuttaa ja kahtelee. Tämän puolen pöydät, mitä tuohon jää, eli tämä yksi pöytä poistuu tuosta, mutta nämä pitkät pöydät, niin tähän tulee nämä meidän kaikki louhintalaitteet, niitä oli nyt 7 kappaletta tuolla, että ne on vielä tekemättä, mutta kaiken kaikkiaan niin ihan ok tilaa vähitellen tämä tästä sitten menee.
Mutta kiitos, että katsoit tämän videon. Jos yhtään sisältö kiinnostaa, laita kanava tilaukseen. Ja tulossa meillä on jonkinlaista appitestailuvideoa ja muutama autovideokin on tekeillä tuossa ja ne varmaan tässä lähiviikkoina tulee myöskin ulos. Ei muuta kuin kiitos taas ja moi!